Kesällä on monin verran ihanampaa se, kun voi yhdistää työ ja huvin. Et voi tehdä töitä ja sitten samalla olla kauhean hauskaa siellä duunissa. Et nyt meillä on mun mielestä täällä kauhean hauska työryhmä, semmoinen hersyvä, luova ilmapiiri ja se on kyllä parasta, mitä näyttelijä voi kesältä toivoa. Kesä on tuplasti ihanampaa sen takia, että saa viettää kesän täällä Mustionlinnan kesäteatterissa. Tämä on hyvä farssi, hyvät näyttelijät, hyvä yleisö ja aina hyvä keli. No kesäisin on vähintään tuplasti ihanampaa, kun on kesä ja saa nauttia lämmöstä, auringosta ja tehdä tällaista kivaa kesätyötä, kesäduunia täällä Mustionlinnassa. No ensinnäkin silloin on kärpäsiä. Ja sitten erityisesti mä odotan paarmoja. Ja sitten mä pidän uimisesta. Ja se on musta tuplasti ihanampaa kesällä kuin talvella järvessä. Tämä ympäristö ja nämä näyttelijät, nämä kaverit, joita tässä on. Ja sitten tietenkin yleisö. Se on se ratkaiseva. Se antaa sen tuplapotkun. Oi! Mä tunnen suurta myötätuntoa suomalaisia kohtaan ja luonto auttaa meitä heräämään jälleen eloon pitkän uuvuttavan talven jälkeen. Suomalaiset on kun koivu, joka puhkeaa hiiren korviin tai satakieli, joka visertää moniäänisesti.